Hei, mitä me tehtäisiin iltapalaksi oikein tänään? Onko mitään ideoita? Tehdään sellaisia paistettuja kinkkujuustoleipiä. Joo, se kuulostaa hyvältä. Eiköhän ruveta heti hommiin. Ensin otetaan kippo ja siihen rikotaan 2 munaa. Sitten otetaan vispilä. Tolla tavalla. Sitten otetaan vaaleita paahtoleipiä. Otetaan näitä 5 kappaletta. Ja nää upotetaan tänne munaan näin. Ihan saa imeyttää tämän kaiken munan näihin leipiin. Noin, eli 2 munaa riittää suunnilleen 5 tämmöseen leipään. Ton näköisiä. Sitten otetaan pannu, laitetaan levy kuumenemaan. Ja pannulle voita. Annetaan voi lämmitä vähän aikaa. Otetaan leivät. Ja laitetaan leivät tuonne pannulle. Loput nämä munat voi imeyttää näihin leipiin. Sitten suola. Laitetaan ripaus suolaa leiville. Noin. Antaa leipien olla siinä semmonen 2 minuuttia. Sitten voidaan kääntää. Ja hyvältä rupee näyttämään. Levy voidaankin sammuttaa. Ja leivät rupee olemaan valmiit. Päästään Vilhon kanssa syömään. Pistetään tarjolle. Noin. Sitten siihen laitetaan vielä päällysteet. Eli juustoa. Ja sitten tulee vielä kinkku. Eli sen näköisiä leipiä tuli iltapalaksi ja on varmasti hyvän makuisia. Eiku syömään. Tästäpä otetaan. Nom nom nom. Erittäin hyvä iltapala.
Vai mitä sanoo Vilho? Sairaan hyvää. Siinä on hyvä lopettaa. Niin.